Moi. Moi. Äsken te näitte kohta, missä me kävellään kaupasta kotiin. Siis me käytiin äsken kaupassa ostamassa. Kerro, mitä me ostettiin. Suklaata. Piti ostaa perunalaatikkoa, mutta se oli loppunut. Ja sitten me ostettiin Budapestin ja Fazerin suklaata. Ja perunalaatikko ei löytynyt. Niin. Sieltä. Ja tämän videon aiheena me näytetään, mitä me saatiin joululahjaksi. Ja nyt mä näytän ekana, mitä mä sain. Ensimmäisenä tässä pinossa on Lego-paketti. Mä sain tän joululahjaksi. Siis tää on joku tällainen vene. Tän pystyy muuttaa tällaiseksi veneeksi, mikä tässä on, ja sitten tällaiseksi. Mä kasasin tän jo aamulla heti, kun mä heräsin. Mä kasasin tän, koska tää näytti vähän hienommalta. Ja sitten seuraavaksi mä sain Neropatin päiväkirjan. En oo ehtinyt vielä lukea paljon. Ja sitten mä sain tällaisen. Kerroitko mikä se on? Ai tää. Niin. En tiedä tän nimeä. Kerro miten sitä tehdään. Mut ehkä kaikki tietää mikä tää on ja mitä täällä tehdään. Mä en. Mutta kaikki ketkä katsoo ehkä tietää tätä. Voitte kertoa kommentissa mikä tän nimi on ja mitä tällä pitäisi tehdä ja minkälaisia temppuja täällä voi tehdä. Ja sitten mä sain vihreitä kuulia tällaista. Mä oon syönyt jo melkein. Täällä on yksi puolikas. Tadaa, yksi puolikas näkyy siellä. Sitten mulla on iso tämmönen paketti vihreitä kuulia. Tätä ei oo siis avattu vielä. Se näkee tästä. Siinä oli kaikki mitä mä sain joulupukilta. Moi, mä kuvaan. Mulla on lahjaesittely. Mä sain tän joulupukit. Tässä on näin. Mä näytän. Tämmösiä. Se pystyy itse tehdä. Tämmösiä tehdä itse. Mä sain tämmösen joulupukilta. Värikyniä. Mulla on osa mennyt rikki. Sain upeat uudet. Sitten mä sain tämmösen sukat. Nää tulee käyttöön. Kyllä, kiitos. Sitten mä sain Ellaa kaverikirja. Sitten mä sain tämmösen. Mä voin näyttää siis. Meikkipussi siellä on. Mä näytän. Harja. Peili. Huulirasva. Mä näytän vielä tämmönen voite, kasvovoide. Mä näytän vielä yhden. Se näyttää tämmöiseltä. Sitten mä sain tämmösen upeuden suklaan. Tämmönen. Mä en oo vielä avannut tätä. Kiitos kun katsoitte tämän videon loppuun. Muistakaa tilata tää kanava ja tykätä tästä videosta ja tilatkaa tää kanava. Joo. Tää tulee meidän molemmille kanavoille. Kummasta kanavasta sä näet tän, niin tilaa se kanava ja sitten vielä mun kanava ja ton kanava. Ihan sama kumman. Meillä ehkä tulee uutena vuotena video, emme tiedetä mikä. Niin ja sitten vielä tykätkää tästä videosta, jos tykkäsitte, niin painakaa sitä motinappulaa ja se olisi täältä erää tässä. Moikka! Moikka!